Mikä se on? Se on meidän määrittelemätön podcast. Noniin. Niinkö se on? Ehkä se on sit se podcasti varmaan. Mennään sillä. Tällä mennään. Nyt on vihdoinkin koko porukka kasassa. Elikkäs. Kaikki kingit täällä. Ja tän päivän aiheena on videopelit. Niin on. Eikö se niin ole? Sovittiin tälleen WhatsAppissa. Supersalaisessa WhatsAppissa sovittiin, että aloitetaan aiheesta, mitkä kaikille on lähellä sydäntä. Ainakin minulle, en tiedä teistä. No, mulla on sydäntä lähellä lihaa, mutta niin. En mä robotti oo. Mutta joo, mennään. Joo, niin ajateltiin, että kerrotaan lapsuuden parhaat muistot ja ehkä jotain top-videopelejä. Niin minusta olisi ihan kiva sitten jälkipolville näyttää, että näin se isäukko oli ihan samanlainen 20 vuotta sitten kuin nyt. Vielä pelaa samoja pelejä. Niin no. Joo, minunkin isä pelaa tismalleen samoja pelejä, mitä se pelasi 10 vuotta sitten. Eli taskupelistä. Ei, kun vittu pokeria tietokoneella. Pasiens. Siis minun Joo, ja isähän, Pasiens. en tiedä tiedättekö, mutta sehän pelasi sitä mikä se Farmville Facebook-peli. Joo, minä muistan Facebook-pelejä. Facebookista sen aikanaan, silloin kun se oli uusi. Juman kautta, se pelasi sitä niin siihen asti, kunnes se lakkautettiin. Eikö se ole vielä Ei, menossa? se lakkautettiin. Joku versio. Niin, joku Farmville 2 iskä kokeili sitä, ja se oli silleen, ei oo mun juttu. Ja nyt se ei enää, mua oikeesti surettaa, se ei enää pelaa videopeliä, tai niinku edes koneella. Se vaan täyttelee niitä sudokuja. No kyllä minäkin muistan, että me pelattiin aikanaan, kun ei niin paljon ollut mitään tietokonepelejä, niitä jossain miniklipissä ja mitä näitä muita oli. No miniklipissä on klassikko. Motherloadia ja mitä näitä muitakin voi. Kaipuupelejä. Ja teiniä parhaimmat. Ja Club Penguin vai mitä se oli. Ja teiniä. Happohotelli. Joo. Mutta Ja Runescape ja Happohotelli ja Runescape ei ollut siellä sivulla, mutta yhtä kaikki näitä selainpelejä. Teinien parhaat muistot tulee Tomilluilta kyllä, kun pelattiin aina kaikkea. Niin jo, me varmaan voitais esitellä itemme. Moro, mä oon Kosa. Joo, minä Eero. Ja minä Jere. Ja meidän Tomi siellä. Joo. Basso Tomi siellä. Ja me ollaan kaikki lapsuuden kavereita. Osa tunnettu Tarhasta asti. Kaikki paitsi Jere. Jotkut sitten myöhemmin. Niin. Yhtä kaikki. Niin. Joo. No vähintään ala-asteelta, mutta kuitenkin. Ja muistan, Mut niin, joo. nuoruudessa asti pelattiin Elikkä. pelejä. Joo. Niin kuin siellä oli ne kaikki just se kuuluisimmat, eli Crashit ja Mariot ja tällaiset. Niin, mullahan ei Ja. ollut ihan rehellisesti sanottuna, niin mulla ei ollut pleikkaria. Kunnes sitten vasta joskus ala-asteen loppupuoliskolla sai ekaa kertaa pleikkari 2, niin mulla oli ensimmäinen niinku hifi-konsoli, kun minulla oli Super Nintendo. Niin se on vaan pelannut vaan Super Nintendolla ja siirryin melkein. Mä sain Pleikka 1 joskus, oliko se kakkosluokalla. Tai no oikeastaan se oli enemmänkin silleen, että isä osti sen rallipelien vuoksi, mutta mä sitä pelasin sitten enemmän. Niin. Ralli. Ensimmäinen peli oli Mulan. Ja semmonen vittu point and click Mulani, joka on Disney, niin ei ollut mikään paras peli, mutta peli sekin. Itse en muista ikinä, että tommoista mulla peliä, mutta minäkin muistan, että sain silloin itse ennen kouluikää ja sain pleikkarin. Tai me saatiin, että sisarusten kanssa yhteiseksi se. Ja saatiin samaan aikaan ratti ja palkimet. Oli joku formula, oliko se 98, kun se oli joululahjaksi. Se oli kyllä siisti silloin. Siihen aikaan. Niin. Minähän sain veljeltä niinku Hand Me Down, se Super Nintendo, niin siinä oli niinku paljon niitä. Mulla oli jo niinku 15 peliä siinä, niin kyllähän niissä nyt aikansa vietti. Kyllä ne se veti. Ja nyt tälle videopeliaiheesta tulee mieleen, niin mehän kun oltiin nuoria, niin videopelit oli niinku nolo juttu. Olit niinku nerd. Niin, no se oli enemmänkin se Niin, nörttyys, sä olit siinä niinku nerd. mutta Nykyään, vittu. nykyään sä sua kiusata, jos sä et pelaa videopelejä, jos sä kiusata. Niin. Kieltämättä vähän suolainen. Ihan pikkasen suolainen. Niin menkää normot vittuun. No, normies. Norms. Joo,
No ei siis sinänsä niinku, se on se ihan mukava, että videopelit on nyt mainstreamissa, niin niistä pystyy puhumaankin julkisesti kunnolla ja niin Joo, edespäin. ja silleen niinku Niin. kaikki videopelit ja fantasia tämmöset, niin se on niinku jopa silleen aika normaalia tykätä. Niin ei tuu semmonen, kouluaikaa tuli semmonen nörttiolo. Mut ongelmahan siinä on vähän, kun se on mennyt mainstreamiin, tai no, mainstreamiin niinku hienosti vaan, mutta niin, se ongelmahan on vähän siinä sitten, että nyt alkaa niistä fantasiatarinoita ja tällaistakin rahastus ihan oikeesti, että siellä ruvetaan tekemään jotain satana Rings of Poweria ja tällaisia, mitkä niinku on, ei oo oikeesti mitään parhaita. Mutta, Nee. ennen oli ennen, nyt on nyt kaikki. Niin no, se on, ainahan ollaan sanottu nuorisopilalla, mutta onhan niinku nykyäänkin tullut hyviä videopelejä, että se vaan, että niinku nykyään on enemmän myös sitä paskaa, niin sanotusti. En mä nyt sano, että nykyään enemmän paskaa, ennen oli aika paljon paskaa, kun katot Peikka Kakkosen katalogia, mikä niinku, sillä oli helppo kehittää, niin sille tehtiin pelejä paljon. No joo. Ehkä se on nostalgia-rilleillä, kun miettii, kun oli ne parhaat pelit lapsena, niin silloin oli vaan hyviä pelejä. Super Mario World ja Zelda. No katsoo vaikka esimerkiksi ihan että Nintendo, niin sielläkin aika paljon roskaa siellä. Sitten se oli sitä aikaa, kun et pystynyt tietämään mitenkään, onko ne hyviä vai ei. Tosin itsellä ei ollut pienenä vielä ollut sitä Nintendo. Se on vasta jälkikäteen hommattu itselle, mutta se oli joitakin sukulaisten tai kavereiden luona sitä tuli pelattua, niin siellä oli aika paljon niitä myös roskaisia pelejä. Kyllä nyt Mariot ja Zelda ja mitä nämä muut, että kivat pelit ihan hyviä oli, mutta Niin ja Pokemonit ja tällaiset tietenkin, mutta siis onhan siellä niinku huonoa peliä. Justiinsa se mulla, niin se olisi nykyään ihan semmonen, että mitä helvettiä, että sä saisit, niinku sulle pitäisi maksaa, että sä pelaisit sitä oikeesti. Mutta no, onhan se kyllä, kun ette ite en sit muista semmoista peliä, että olleen olemassakaan. no, mä voin näyttää se sulle jossain vaiheessa. Joo, tehdään let's play siitä vielä. Mulla Vittu, mä pystyn pelaamaan speedrunnaamassa 5 minuuttia. Silmät kiinni. En pysty silmät kiinni, mutta sen pystyy skippaamaan niin paljon kontenttia. Joo. Niin, sitten on sitä ihan Super Mario Bros. 1. Niin siitä tuli mieleen, että muistin silloin, että kun se oli niin pieni peli ja emulaattorikin pieni, niin kuljetin sitä tikuilla ja sitten silloin lukiossakin tuli jollakin niillä hyppytunnella vaan pelattua sitä. Joo. Jere puuttaa se koneelle, minä pelasin siinä välitunnilla läpi. Joo, mä katsoin vierestä. Joo, kun niissä ei ilmeisesti mitään niitä suojauksia tai näitä, että sinne pystyy mitään vaan periaatteessa. Nykyään tosi tiukka noissa. Tai no niin, sehän taitaa myös johtua siitä, kun sitä ei varsinaisesti tarvitse asentaa sitä emulaattoria, sä vaan käynnistät sen. Niin, no se voi olla kyllä. Se on niin pieni ohjelma. Kyllä. Siinä meni, että ne varmaan, että kului nämä viimeiset nämä ajat tuolla lukiossa silloin, että ei hirveästi niillä tunneilla tullut käytyä, niin pelasi sitä helvetin Marioa siellä. Kyllä niillä tunneilla oltiin sentään. Ei, no mitä sä muistat niiltä tunneilta? En mitään. Niin. En mitään. Ei kun muistan, mä pelasin PSP:llä God of Waria takarivissä. Varsinkin niillä fysiikan tunneilla. En tiedä muistatko, Jere? Muistan minä kyllä. Ihan että jonkin verran, mutta enemmän mä muistan sen takia, minkä takia me siirrettiin sinne takapenkiin, kun me oltiin aluksi oltiinko me toiseksi etumaissa rivissä vai etumaisessa, en muista kumpi se oli. Kahden eka rivin siinä jossain kohdalla, mutta sen jälkeen tapasitte, että pois. Minä muistan miksi siirrettiin, mutta eikö se ollut se kaljupääkiitäjä ollut vielä opettajana silloin? Sen takia siirryttiin sinne taakse. Jep. Mut joo, PSP God of Warit on kyllä pirun hyviä täytyy oikeesti myöntää. Minusta on niinku hidden gems jopa. Niin. No joo, siis on ne ainakin paljon parempi kuin se vittu Ascension God of War. Mikä en pelannut. Niin. Mä en oo pelannut, ihan rehellisesti sanottuna. Mä oon pelannut kaikkia God of Waria paitsi sitä Ascensionia. Joo. En tiedä, onko jotain helvetin spin-offeja siellä välissä, niitä en oo pelannut kyllä.
minusta niistä vanhemmista, niin kun, ei puhuta nyt niistä uusista, no Norjassa tai Pohjolassa tapahtuvista God of Warista, vaan niistä vanhoista. Niin minusta niistä paras on se, no Ragnarokki, en mä tiedä minkälaisia salaisuuksia teillä on, niin että pääsette pelaamaan sitä etukäteen. Mut niinku, niin, niistä vanhoista minusta on paras se 2. Niinku mä tiedän, että niinku porukka tykkää sitä 3 paljon, mutta minusta se 2 oli niinku paljon parempi. Voi olla myös se, että mä oon pelannut sitä niinku varmaan 10 kertaa läpi ja se 3 on vaan 2. Voi olla sekin vaikuttaa. Mieleen, mutta semmonen tosi kiva lapsuuden muisto. Tomin luona pelattiin Pleikkari 2 Turtles sitä peliä. Muistatko Tomi? Mikäs se niistä Turtlesista Niin, on? Turtles. Niitähän on niitä monta niitä Pleikka 2 Turtlesia. Tulee heti mieleen, kun Se oli silleen, mikä perustui siihen sarjaan, mikä alkoi silloin 2003. Silloin niin, se oli siitä niinku se eka peli. vittus. Niin, eli siihen sarjaan, mikä perustuu sarjakuviin, elikkä... Vittu se oikeesti, se on tosi hyvä peli. Joo, mä muistan, kun mä lainasin sitä välillä kans Tomilta. Mä muistan, että silloin taisi olla Teemu ja Tomi. Pelattiinko me silloin Teemun kanssa sitä just? Ja Taisi olla. sitten mä muistan, kun Teemun kanssa oli se vika kenttä ja Teemu vittu kuoli ja sitten me ei päästy sitä läpi sen takia. Sitten minä suutuin ja annoin ohjaamme Tomille ja sitten Teemu ei kuulu kertaakaan. Sitten vaan kantoi Tomin kanssa siellä, vittu ne voitti se, minä olin just terve. Elikkä se oli sinun syytä, että sitten kuolit. Niin, varmaan oli. Ja sitten jäi karvas maku suuhun siitä, että minä en ole ikinä pelannut sitä peliä läpi. Niin, sinä olit kannettavana siellä Minä sohvalla kannoin takana. Teemu. Minusta se oli Teemu, joka koko ajan kuoli. En edes muista, oliko se Teemu. Mut joku siinä kuoli koko ajan. Ainakin Jenen kanssa pelattiin se läpi silloin joskus. Joo, kyllä. Minä tämänkin muistan, että pelattiin se läpi, että se kertoo vaan, että Eero on syyllinen. Okei, se oli Jere. Se oli Jere, joka kuoli siellä. Tomilla oli myös se pirun hyvä Bionicle-peli siellä. Se niinku se ensimmäinen Bionicle-peli, mitä Pleikka 2 julkaistiin. Muistaakseni joku... Ne just oli se elokuvakiepaa tehty, eikä ollut näin. Joo. Just se valonmaski. Tää se oli hieman. Silloin kun Legot oli vielä hyviä. No, siis Bioniclethan pelasti periaatteessa Lego-firman. Ootteko te kuullut tästä? No, en oo kuullut, mutta voin uskoa. Minä Ja muistan, että nythän se ne oli se nykyään- buumi silloin aikana. Ja nykyään ne kaikki Siis ninjakoot ja kaikki, niin nehän vaan ratsastaa sillä, niinku, sillä Bioniclen varjolla niin sanotusti. Niin ja Herositit, Ihan mitä sama. Kaikki kaikkea on näitä. Bioniclen varjossa vieläkin. Ja, tai niinku, ei mitään varjossa. Mua häiritti vaan siinä... No ja. Mua häiritti silloin, kun se Lego-leffa tuli. Ja sit siinä oli silleen... Ja pari muuta pikkosarjaa, ja sit Bionicle välähtää siellä. Se oli ihan helvetin iso juttu kuitenkin siinäkin, niin... Niille Lego-komppanille. Niin. Joo. Ja mitäs muuta? Sitten tietenkin hirveästi muistaa just kun Tomin luona pelattiin. Se oli semmonen meidän kokoontumispaikka varsinkin. Niin sitten kun hankin ton Kamekupen ja sitten Ai niin! Super Smash Bros. Melee. Ei vittu, se on hyvä. Se on hyvä peli. Se oli kyllä, kun meillä ei ollut koskaan, no oliko kerran vai me jossain vaiheessa saatiin ne 4 ohjelta, ja ne oli, taisi olla ylipäätään minun tuomia niitä tai ostamia sekä, että... Niin, jostain Kiinasta. Joo, kyllä, jotain, oliko tää Nexus-ohjaimia vai mitä ihmettä Niin, ja niitä sitten meillä oli yksi alkuperäinen ohjaaja, se oli se minun ohjaaja. Joo, minulla nykyisin on, että taitaa olla 1 vai 2 löytyä niitä ihan, että oikeita aitoja GameCube-ohjaimia, että... Oikeesti se on niinku masterpiece-peli. Super Smash Bros. Melee. Se on hyvä peli. No, siinä on syy, minkä takia Meleellä on vieläkin, niin... tää e-sports-skeneen. Muistan yläasteella. Ihan syystä. Kyllä, että kun pelattiin, niin oli näitä, et sä käyttää luikia. Et sä käyttää. Mikä vika luikissa, ei se Luikia on opettu huono. rikkinäisiä hahmosia. Niin on. Niin. Jos sä opet saatana Mountain Climberin kompo, niin sä oot silleen, mä voitin. Sitten Eero taas oli tämä persläpi, joka pelasi Falcoa koko ajan. Hei. Niin. Minäkö? On vielä. Minäkö? Kyllä. Kauheaa panettelua. Ois tässä Foxia pelannut. Ois tullut Se oli mies. Se oli hirveä. Minä pelasin sitä Mario. Eikö
Foxikin on yksi parhaista siinä. No se on taas sama kuin Falco. Niinku käytännössä sama. Muistaakseni ero on ainoastaan just se, miten paljon damagea se laaseri tekee. Niin, ja se Falcolla se stunaaja tekee enemmän, ja sitten Foxilla voi spämmiä, mutta se tekee vähemmän. No oliko se tekee enemmän damagea? Niin. Hieno. Minusta Falco tekee enemmän damagea, mutta se ampuu paljon hitaammin. Jaa. Ja vähän staggerää sitä silleen. Se nyt ei paljon kyllä staggerää. Pitäisi olla 1,000,000% damagea siinä pelissä, että se vaikuttaisi mihinkään. Sitten tämä Pikachu ja Pitsuki oli periaatteessa samankaltaisia, että myös sitä... Joo, paitsi jossain vaiheessa huomasi, että Pitsu tekee itse sitä. Niin, Eero hermostui siinä vaiheessa. Niin, ja silti voiti sille. Niin, kunnes se, että muutkin oppi pelaamaan. Eero ihan niinku Navi Dotassa tai vettä tämä Fnatic CS. Kun muut oppi pelaamaan ei enää pärjätäkään. Ja sitten mä muistan, että se meni se melee siihen, että heti kun alkoi se matsi, me pelattiin sitä Zelda-mappia aina. Ja joo, saman tien Jere kippu. Niinku beeline suoraan Jerelle. Niin, bottom line aina. Mut se on jännä, että teidän suosikkimappi on kuitenkin se Zelda-kartta siinä. Se on kuitenkin hirveän niinku semmonen esteellinen, että luulisi, että työkin olisi jossain vaiheessa alkanut suosimaan semmosia sitä tasaisia karttoja niinku Final Showdownia ja tällaisia. Kaikki Final Showdownia. Oli se Final Destination oli ainakin jossain oli vaiheessa. ja sit se että sitä... Siitä se toisesta Zeldasta, mikä 64 se kenttä, tämä... Majora's Mask. Niin, Majora's Mask se kenttä, en muista se kentän nimeä, mutta kaikki, jotka on pelannut, kyllä tietää, mistä puhutaan. Ne oli meidän 2 lempikenttää minusta. Niin. Se oli minusta hyvä. Se oli, että tarpeeksi, se oli, että melko pieni, mutta siinä kyllä tapahtui usein se, että... Perkele, kun et ottanut kiinni sitä reunasta. Niin, se oli niin saatana hahmo, tai sitten se helvetin kilpikonna, ja sitten putosi siinä kriittisellä vaiheella sinne vetteen. Tai no, sukelsi, ehkä on oikea hetki siitä, mutta kaikki tietää, mitä tarkoitetaan. No. Tässä porukassa ainakin. Joo, mulla on jotain muistikuvaa, koska mä en oo sitä Smashiakaan niin paljon pelannut. Mullahan ensimmäinen konsoli, ensimmäinen Nintendo-konsoli mulla oli tuo Game Boy Color, jonka mä sain mun kaveri antaa, kun se sai ton Advance. Mä en ymmärrä vieläkään minkä takia se vaan antoi sen mulle, että mä en tarvitse tätä ollenkaan. Käsikonsolista kyllä minusta paras oli aikana ennen DS-tulo oli tämä se Nintendo Advanced SP. Se just se 4. SP oli kova. Mä joskus lainasin sitä kanssa kavereilta ja pelasin se Pokemon Sapphire. Just semmonen kompakti 4, semmonen pikkunen. Mä vähän toivoisin, että niinku tosta Switchistäkin tulisi niinku... Ei Switch. Onko se Switchi? Puhut sä nyt tästä uudesta koneesta? Joo, uusimmasta. Mä toivoisin siitä, että siitäkin tulisi semmonen niinku... No, mitä nää iso 3D XL:n kokoinen semmonen... Se 2D-versiokin riittäisi. Tai mikä se on se handheld-versio, niin siitä tulisi semmonen taittonäytöllinen versio, jolla ei olisi mitään dokkia vaan. Siinä vaan olisi ne ohjaimet siinä allalla ja ylällä olisi ruutu. Mulle kelpaisi sellainen. Ja kun niitä puhelinnäyttöjä on sen kokoisia, niin mikään ei estä niitä tekemästä sellaista. Niin, siitä olisi mahdollista tehdä myös pienempikin versio siitä halutessa. Teknisestihän se on, koska sä saat ne ohjaimet irti ja voit montaa sen näytön ihan mihin vaan. No joo. Ja jos sä vaan jostain rakennat itse semmosen tuen, niin onhan se mahdollinen, mutta... toisaalta onhan siellä yksi este. Japanilainen niinku tuoterakehitys. Se on mutta... aina siellä. Aina ja kaikkisesti aamen. Japanilaiset ei tykkää rahasta. Ei kyllä ne tykkää rahasta, mutta kun ne tykkää niiden byrokratiasta. Joo, ne tykkää. Vielä. Se on siinä välissä hyvin paljon muistuttaa suomalaista byrokratiaa kyllä, että sielläkin tykätään aika paljon siitä. Joo, paitsi että Suomessa ei käytetä enää faksia. Faksia, nyt on kyllä old school. Ei ihan oikeesti siellä käytetä faksia ja siellä on niinku 10 pomoa, jolta pitää kysyä ennen kuin sä saat myös niinku jotain kuvaislupia tai tällaisia hankittua. Se on kyllä, kun mä en edes kuullut Suomessakaan kovinkaan paljon, että faksin käytöstä, että sitä ei varmaan kovinkaan semmonen yleinen oo. Tiedätkö? Kyllähän se niinku ihan hyödyllinen on sinänsä, jos sulla niinku puhelinlinjoja pitää lähettää kuvaa, mutta... Joo. Fax ei elänyt niin pitkään, kato kun tuli nää taisi tulla niin myöhään Suomeen varmaan. Ja PDF tuli aika nopeasti sieltä sen jälkeen. Niin minunkin työpaikalla niillä on niinku avaamattomia semmosia jotain faxia, jotain
jotain ihmeen laatikoita siellä. En tiedä mitä helvettiä ne on, mutta jotain Niin mieti, se oli vaan vittu tulosti saatana. joku oli ottanut, että ostetaan kerralla kunnolla, niin riittääpä. Ja sitten tuli PDF, ja sitten ne on siellä vieläkin. Niin, eikö se, että Faxia siis on tulosti, että Ethernet-kaapelilla? Siis kyllähän minun ymmärtääkseni näissä niinku poliisilaitoksilla ja tällä, niin sillä on jokaisella aina faksi siltä varalta, jos niinku netti pettää. Et se niinku pystyvät ottaa toisen laitoksen no puhelin tietenkin, mutta niinku lähettää niitä asiakirjoja laitoksesta toiseen esimerkiksi. Niin, sehän on, kannattaisi aina olla hätävarana faksi. Sitten. Niin, niinku joku käytännössähän sulla pitäisi olla hätävarana, niinku jos sä oikeesti haluat kirjekyykykin. Vittuun kirjekyykyt. Sähköt poikki 3 viikkoa. Mä laitan kirjekyykky tonne toiseen kuntaan. Miten ne tajus mennä aina tiettyyn osoitteeseen? Siis sehän pointti on se, että niille ei ole koskaan osoitetta. Me hakeutuu aina kotiin. Elikkä niillä on niinku pesä siellä paikassa, mihinkä ne lähetetään. Elikkä sä sidot vaan se ja sit se hakeutuu sinne pesälleen takaisin. Elikkä ne ei ollut mitään silleen, että minäpäs nyt Tirppa, sä lennät nyt tonne Espooseen saakka tästä, ootko selvä? Ja sitten heität sen. Ei mennyt silleen. Eli Game of Thronesissa on valehdeltu minulle. Game of Thrones on sarjassa, missä lohikäärmeitä valehdeltiin. Ne valehteli minulle. Why? Stop the presses. Stop the press. Mitä oliks siinä silleen, että lennät tämän hepun luokse ja vie hänelle viestiä? No, nehän näyttää viestille kuningaskuntien ja näiden välillä, että niillä variksella. Variksella niin. Niin ne on variksia, ne on taikuutta. Niin, oli siinä se... Ne ei oo mitään kirjekyyhkyjä. Ja siinä oli se Three-Eyed Raven, joka oli sitten sarjassa, se oli hetkinen, en muista kummin päin se oli, mutta sehän vaihteli niiden välillä, se oli Crow ja Raven, niiden välillä vaihteli kirjan ja sarjan välillä. Suomenkielisessä kirjassa on paris. Mut hei, takaisin videopeleihin. No joo, Game of On, no siitä, on. Se Telltales videopeli, se itse asiassa mulla on. Ai niin se! Ja itse asiassa nyt kun on kattonut Game of Thrones videoita, niin koko ajan tulee New Game of Thrones mobile game. Ja mulla on tää aika paskanen peli, tää... Mikäköhän tää... Pelkkä Game of Thrones nimellä. Ja sit oli tää, mikä palasi tuntia. Se on ihan paska, mutta... Joo, se on ihan niinku, että pelaamiskelvota, että... En tiedä minkä takia mä tän oon hommannut. Joku Cyanide Studios. Joo. Niin. Mutta tuli mieleen tossa, niin kuin aasisilta jonnekin muuta. Tuli mieleen, että miniklipi oli varmaan monelle tuttu niin kuin nuoruudessa. Sehän oli niin mitä se 2007. Niin, siinä kauan kun se ei ollut estetty. Mutta siellä miniklipissä oli yksi tietty pelien tuottaja. Sanoiko semmonen firma kuin Nitrome mitään? Ei sano itelle. Se teki yleensä ne kaikkein parhaat pelit, niinku Toxicit ja sitten mitähän niinku Bad Ice Creamit ja tällaiset. Ne oli erittäin hyviä semmosia tasopohjaisia pelejä tekevät. Ja nehän on nyt tulossa... Retro-henkisiä. Joo. Nehän on nyt tehnyt ton Shovel Knightin kehittäjän kanssa uuden pelin tonne... Onkohan se Steamissa edes? Mä en oo varma, mutta ne on tehnyt uuden pelin ihan, että ne on niinku yrittävät nyt kunnolla tuohon vissiin tietokoneelle tulla takaisin. No se enää huomasi, että Steamin aikoihin, kun tää Greenlight tuli jo sen myötä ilmeisesti, ei kaikki ihan sen myötä, mutta sitähän kautta näitä indie-pelien tuottajia näitä, että just tätä tulee mieleen ne vanhat retro Nintendo-pelit ja nämä, ja vanhat että PC-pelit. No sieltähän niitä aika paljon tulee, jos siis Indie päästähän niitä retropelejä tulee enemmänkin. En mä muista mitään niinku ison niinku AAA-tuottajan tekemää retropeliä ihan heti. Jos ei lasketa mitään niinku Naughty Dogin Crashia siellä jossain Last of Us, mikä se nyt oli? Se Nathan Drake? Uncharted! Niin ei lasketa sitä siellä sisällä, niin... Easter egginä. Niin no. Mä en koskaan kyllä Unchartedia pelannut. Niitä pitäis pelaa, ne on tosi suosittuja nykyään. No onhan ne suosittuja, ei se tee niistä se hyvin. on vähän silleen, että... Ei, mut siis... Ei niin. Siis onhan Last of Us 2 suosittu, mutta ei se varmaan sen Video Game Donkey YouTuberi. Joo, kyllä. Niin, se on yksi mun lempi YouTubereista, niin se teki just video, että pelaat Assassin's Creedia ja sä vaan kävelet siinä takana silleen.
Se on niinku following missioneita koko ajan. Sitten, Ai se on vähän niinku... ja sitten Uncharted 4. Vittu roikut junasta kiinni, vittu kun oot rotkossa. Vittu ammut pahiksen samaan aikaan. Vittu vähän erilainen peli. Siis nehän teki Unchartedin, mitenkä ne otti, ne otti jonkun hepun niin tuolta USAsta, joka tekee hulluja stuntteja, ja sitten ne oli silleen, me yhdistetään tämän hepun elämä Indiana Jonesiin, ja sitten tehdään siitä videopeli. Ja sitten ne oli silleen, tästähän tuli aika hyvä. Ja sitten Uncharted 1 oli... Dialogiakin, sitä keskustelua on kehuttu siinä pelissä. Et kun tiedät, kun pelaat Witcheria, niin se on aina semmoista, minä sanon jotain, hän sanoo jotain. Niin sit niissä Uncharted ja Last of Usissa esimerkiksi, niin siinä ne niinku, minusta ne keskeyttää toisiaan niin oikeestikin. Me tässä podcastissakin keskeytetään toisiaan. Joo, siis Naughty Dog tekee ihan pirun hyviä niinku dialogia ja tällaisia. Ja niillä on vaan vähän väärään suuntaan minun mielestä mennyt se niiden pelin tekeminen. Mulle kelpaisi, niinku, että ne tekis jonkun Jack 4 tässä välissä vaikka. Niillähän on kuitenkin vielä oikeudet, niin tekisivät jonkun semmosen vähän niinku fantastisemman projektin. Okei, onhan se Uncharted. Mä en ikinä pelannut Jackia. Siis ei haittaa. Kakkosen on ihan ok, sen jälkeen kannatais katsoa niitä. 3 on ihan ok, mä sanoisin. Voi niin uskotella itselle. Ei, kyllä se 3 on ihan ok. Frostin 6 on ihan ok. Siis se on eri tavalla ok, se on vielä ihan pelattava peli. No on se pelattava, mutta tarinallisesti minusta on paljon heikompi kakkosen nähdä. On. Mut siis se on taas tämä tapaus, että se saa vaan pärräpiin sen takia, koska se on huonompi kuin 2. No ja kun se ylipäätään kakkosesta lähdit kopioimaan, että periaatteessa Ratchet & Clankia. Senhän huomas. Niin. Joo, mutta nehän studiot oli vierekkäin vittu siellä, missä ne aikana developpas niitä, niin ne otti paljon viittaa toisilta. No ihan musiikat teki, jotka rupeaa toiselta. No okei, jonkun verran ottaa, mutta... jonkun verran! Samalla studiolla tehdessä, että tehdään melkein samaa paskaa, mitä toinen siinä vieressä teki. Yksi peli, minkä tien on tosi hyvä, mutta en ole itse varsinaisesti pelannut paljon, niin oli Sly Cooperkin kanssa. Joo, mä tykkään Slysta niin paljon. Ja se 4 on niin paska. Siitä tuli 20 vuotta siitä ekasta. Tossa taannoin. Joo, ja siitä tulee 10 vuotta kohta sitä 4. Mut kun se ongelma on, siinähän se on jännä silleen, että se Sly alkaa niinku tasopohjaisena pelinä. Sitten se jatkuu niinku, muuttuu tehtäväpohjaiseksi, ja sit se jatkuu sillä tehtäväpohjalla. Ja niillä oli niinku se Sucker Punch, mikä kehitti sen pelin, niin ne jätti siihen sen luukun auki sille Sly 4. Mut kun se ongelma, että sitä Sly 4 ei saatu liikkeelle siinä niinku... No sitä ei saanut kunnolla liikkeelle. Niin sitten se hyppi studiolta studiolle ja lopulta päättyi semmoiselle, jotka niinku halusi tehdä sen pelin. Mutta ongelma on, että ne ei osannut. Se on aina videopeleissä, jos tapahtuu mitään tommoista, niinku vaihtuu joku suunnittelija ja semmoista, niin se on heti semmoinen vähän punaisia lippuja heiluutiin, että se et kannattaako ikinä edes ostaa koko peliä. No siis se riippuu vähän suunnittelusta. Esim. Nyt upcoming toi Vampire the Masquerade 2, Bloodlines 2, mikä se on? Joo, eikö se hyppinyt studioon pari otteessa? Niin vähänkö... Ja niillä on vissiin jotain, se taustastudio oli nyt potkastu tuossa pari kuukautta, jotain se main tarinantekijä, joka oli siinä ykkösessäkin, niin potkittiin pois siitä. Niin vähän silleen, tulee semmoinen Duke Nukem Forever, vibaat siitä jo nyt. Joo, enemmänkin mä sanoisin, että siitä tulee Halo Infinite vibaat. Tai siis Halo, että se Bungie lopetti sen ja sitten siirtyi sille 3-2-3 ja sä oot silleen, mitähän nää? 3-4-3 kun se on. Niin, no en minä tiedä, mä en oo... Se pilas Haloon, ihan rehellisesti sanottuna. No kun ne ei tiennyt edes kuka niinku on Master Chief silloin, kun ne rupes sitä, tahtoo sanoa 5? 4. Mä en oo koskaan omistanut Xboxia, itse asiassa ensimmäinen Halo oli silleen jotain, mä pelasin jotain joskus 2012. Eerulona. Mutta niinku kuitenkin... me pelattiin ne kaikki, ykkösestä 3 ja ODS:täkin pelattiin. Ai niin, siitä puheen ollen pitää sitten pelata ne... niin pitää se Master Chief Collection. Joo. Jäi kesken. Mut kuitenkin silleen, että niinku, okei, niinku, jos studion vaihto pilaa hyvin usein sen pelin. On niitä varmaan niitä, jotka niinku, on noudatettu sitä legacya ja tehty hyvää jatkoossa. Niin kun, no nyt tulee mieleen päällimmäisenä tää Activisionin tai Toys for
Poppiko se nyt oli, joka teki tämän Crash Trilogyn tekijä Remasterin ja sitten teki se Crash 4, josta minä tykkäsin ihan sillä hirveästi. uudella, niin onko sillä uudet pelintekijät? No siis, onhan niillä pelistudio vaihtunut nyt. Mikä perkele sitä teki? Koska jos niillä Miten niin, eikö mukaan God War vieläkin ole Santa Monica Studios? Eikö mukaan vieläkin? Kun se Cory Barlow oli se, joka teki se 18, ja sitten se joku se toinen tyyppi on jos niinku se olisi vaihtunut. Seuraavan. Jos se olisi vaihtunut, niin aika helvetin hyvän työn olisivat tehneet, että se niinku... Ei näköjään se on pitänyt, ovat sama pitäneet. firma. Okay. Siellä on vaan ja sen takia se varmaan onnistukin se peli. Sehän voitti Game of the Yearin sinä vuonna minusta. Kyllä. Joo, voitti. Tai siis ei sillä ollut mitään vastusta. Okei, Last of Us 2 oli silloin. Mikä 18 edes ei oli? Ollut mitään... ei sillä ollut mitään vastusta edes siellä. Se oli vaan silleen, eikö se ollut sama vuosi kuin Persona 5 julkaistiin? Hankala sanoa. Sitä sekin pitäisi pelata, kun mä itse asiassa ostin sen silloin täytyy aikana. sanoa, että mä oon pelannut Persona 5 läpi ja oon pelannut God of War sen läpi. Niin on kyllä vaikea sanoa, kumpi olisi niinku parempi. Totta kai tuli pelattua Persona 5 paljon enemmän. Se onkin paljon pitempi peli. No, vähän erilaisia pelejä kyllä. 100 tuntia. Mut silleen, kun se God of War on vähän niinku semmonen elokuva jopa. Että se on semmonen kokemus. Se on ihan kokemus se peli. Niin niin on. Tomi suosittelee. Niin. Ja se Persona 5 taas se on semmonen... Siihen vaan sitä, se on niinku binging. Mä bingasin sitä peliä vaan niinku. Se on silleen, että sä istut siinä töiden jälkeen tai istut aamulla siihen televisio ääreen, pelaat 10 tuntia ja sitten teet jotain muuta. Niin, huomaat, että pitää mennä takaisin teihin. No, nyt... niin, kahden viikon päästä oot sitten, no niin, nyt tähän peliin ei tehty. sitä kyllä... Pelaisinko uudelleen? Ei tommosia pelejä oikein ole aikaa pelata, kyllä. Kun sitten ei valmistu se koskaan. Jep. Mullakin on pari JRPGtä tuolla vielä kesken. Oma suosikki on tuo, mikä se nyt oli? Trails of Cold Steel. Sekin on kyllä ihan hyvä, kun suosittelen. Mikä oli teidän ensimmäinen JRPG? Final Fantasy 9. Mä en koskaan päässyt nyt Fantasy. Ei, lasketaanko joku Pokemon? Lasketaan, se on JRPG. Onko? Mulla oli onhan se, koska Japanista sekin on, mutta... Se on se... Niin, ja se on se on RPG. Niin kun tuli tästä vaan, kysyin sitä sen takia, kun se on vähän niinku puhutaan, että ensimmäinen anime. No, teknisestihän se on muumit. Tai joissain tapauksissa Hopeanuoli. Ei kyllä minulla ollut, voin sanoa kyllä. Ei ollut minullakaan. Mummolassa katsottiin hopeanuolta. Jos joku tästä oikeasti straight face väittää, että mikä ensimmäinen anime oli hopeanuoli. Oli hopeanuoli! I'm calling bullshit, että mukaan sen muumeja kattonut ikinä. No siis eihän mä kukaan kielläkään, että sä et oo kahtonut muumeja. Pointti on vaan se, että jos sä muistat niin jotain 4-vuotiaana, 5-vuotiaana, ja silloin siis hopeanuolia julkaistiin jotain, mitä se oli, 1993, kun se oli. En ole yhtään tiedä vuosilukua, mutta... Siinä jossain. Ysäri alussa. Niin. Kuitenkin. Minä muistan, että mä olin niinku ennen kouluikäinen, kun minä katoin hopeanuolta. Mummo sanoi, että ne kattoi sitä koiraohjelmaa siellä. Se ei ollut mikään, sä mietit silleen, että mitä helvettiä ne, niinku MTV, vaan joku siellä on liikkunut mielessä, kun hopeanuoli on tuolta Suomen televisio. Sä katot sitä, se vittu karhun metästystä. Veikkaan, että se on enemmän se duppi siinä, kun se kuulostaa niin kankealta ja tämmöiseltä. No niin, no kyllä säkin vähän sitä mietit, mutta no varsinkin suomalainen, se on niinku Akapio Racing. Akapio on hieno firma. Tai oli, ei sitä enää ole. Oli, ei ole. Miksei? Siis ei, no sitä kun se meni konkkaan. Niin. Ei ole enää. Ei se kyllä hieno ole, jos konkkaan menee. Vähän niinku Werner ilmeisesti kanssa meni kanssa sitten myös. Joo, mutta sama tää näyttelijät, että on ollut kaikissa näissä suomalaisissa lastenohjelmissa mukana siellä tuottamassa. Ja... Niin. Jep. Mut joo, niin JRPGstä. Mullakin oli ensimmäinen justiinsa Pokemoni, Krystalli. Sitten sen jälkeen mä pelaan 10 vuotta niinku Pokemonia pelkästään pelannut. Ja miten uusi? Eikö kuulostaa hirveän uudelta Pokemon Crystal? Ei, no kuulostaa uudelta, koska sä et oo kuullut sitä. Se on se Silver Goldissa kakkoskene. Okei, eli
Vanha. Vanha ja... Mä sain sen Game Boy Colorin mukaan. Niin, tiiliskivi Game Boy. Se oli hyvä. Se oli hyvä piilottaa tonne, se oli hyvä, kun mä en kertonut myös mun porukalle, että kaveri oli antanut se, koska se oli tonne, olisi todennäköisesti käskenyt, että anna se takaisin. Joo, ei se tommoset pitää piilottaa tyynny alle nopeesti. No ei, no, se oli sängyn alla, mutta se oli hyvä, kun sille aina illalla meni nukkumaan ja sitten valo päälle ja kolori. No niin kun No sä joo, tarvitsit valoa sen kanssa. Niin, mut sit siinä on vieressä on Akuankan taskukirja. Siltä varalta, että jos joku tulee ovea avaamaan, niin semmonen piiloon ja ruvetaan sitä Akuankkaa lukemaan. Aku on katsossa vain. Ammattilaisrikollinen. Niin se menee, sillä se oli. No nyt tekeehän nykyäänkin varmaan sitä niinku heput, että sulla on niinku lapset, että täällä on kännykkä on räplät siinä sängyssä ja sitten kun tulee joku kattoo, että oot sä nukkumassa, niin se menee nopeasti peiton alle ja sä menet. Se on se klassikko. Se on se. Minun isoveli luki Taru Sormustehdasta kirjaa salaa yöllä aamu 4 asti, kunnes äiti vihasena sanoi, että sulla on kouluaamu. No sitten mennään nukkuneen rukouksena kouluun. No, minun ei tarvinnut lukea sitä salaa, kun mä olin vaan silleen, että mä tuun aamupalalle niin pöytään ja kun olin lukenut Rick Riordanin Percy Jacksonin kirja. Olin saanut edellisenä päivänä se kirja oli silleen, mä luen pari chapteria ennen kuin menen nukkumaan. Ei, mä luen se koko kirja ja aamupalalla. Nukuiko sä ollenkaan? Ei. Mä huomaan sun silmistä. Semmoset kunnon mustat alueet siellä. Enemmänkin mä veikkaan, että mun porukat oli tyytyväisiä, että mä luin jotain, kun mä ei oikein kiinnostanut lukeminen sama siinä juttu oli vaiheessa. minun äiti, kun mä rupesin lukea Harry Pottereita sillä aikaan kerran. Meillä oli siinä kirjahyllyssä, niin oli ne 1 ja 2 vissiinkin. Mä luin se 1 yhteen päivään, niin sitten mä kysyin, että hei voit sä ostaa jo 3, mä varmaan luen nää kaikki. Niin äiti kävi samana päivänä ostaa kaikki loput kirjat mulle. Että oli varmaan ihan iloisia, että mäkin joskus luin jotain. Aina vaan pelaa videopelejä. Minäkin tuosta Harry Potterin silloin, kun oli jo ne 4 tullut. Ja sitten se, siitä lähtien, että julkaisusta suoraan tuli hommattua. Tänne minun äiti aina osti, että sen uusimman, kun se tuli. Mä tutustin Harry Potterille silloin, kun olikohan äiti osti niin se Salaisuuksien Sammion niin videolla. Mä en ole koskaan lukenut. Se oli ensimmäinen elokuva, minkä minä katsoin niistä. Että... Sitten se osti seuraavalla kuukausi saa sen ensimmäisenkin leffan. Ja no se ei ole minun suosikkia enää, se Salaisuuksien kammio, mutta se on ihan hyvä. Minusta se on yksi parhaista niistä elokuvista. No joo, 1, 2 ja 3, se 3 niistä huonompi, mutta kuitenkin. Mitä pitemmällä, niin sitä enemmän todennäköisesti studio sekaantui tai jotain vastaavaa. Mutta se Pleikka 1 peli siitä Salaisuuksien kammiosta, se on erinomainen. No ainakin meemiarvoltaan se on, mutta... No se Harry Potter 1 sitä meillä enemmän kuin sitä viisasten kivestä kuin siitä pelistä kuin siitä 2. No, hauskaa pelejä. Se on ihan, on ne hauskoja pelejä. Ja sit, eikö se Salaisuuksien kammihan oli ensimmäinen myös, mistä tuli Pleikka 2? Joo, oli. Ja sitten jälkijunassa tuli vasta se 1, että tekivät sen pelin myös Pleikka 2. Minä olen omistanut vain Harry Potter 4-pelin, se oli tietokoneelle. Se on aika hirveä peli. Minä muistan, että mä saan sen yhtenä jouluna sitten, että minä sitä pelasin, koska miksi en pelaisi sitä. Niin, siinä kerättiin jotain helvetin kilpiä, saatana. Joo, se oli kyllä ihan kauhea. Että se oli periaatteessa semmoinen erikoinen, vähän paskempi versio tästä mitä Super Mario 64. Vähän niinku, että tähtien sijaan sä keräät niitä kilpiä. Kun sä niinku käyt siellä samassa kentässä niinku uudestaan. Niin. Ja sit siinä ei ollut niinku sitä niin sanottua overworldia, että se oli pelkkä semmonen valikko. Niin. Eli kaikki puoli kanki. Semmonen... Mitä yli 10 vuotta aiemmin tehtiin paljon toimimpi peli samalla konseptilla. Niin. Että on se vähän kurja. Potteripeli. Että mullakin on semmonen Potteripeli, että missä vaan niinku jollain luudalla vaan lennellään semmoista renkaiden läpi. Niin se huispauspeli. Niin. Joka sekin nimi muutettiin. Tiedätkö huispaus? Se on, mä en vieläkään ymmärrä tätä sääntöjä, se on helvetin tyhmä peli.
Se on helppo säännöt siinä pelissä. Siis Joo, siis niin. helpot säännöt, mutta minkä vittu takia siinä on se saatana, mikä on se kultainen? Ei sieppi. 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 Vittu 200 pistettä, sä oot silleen, ei mä tarvitse tapata, kun tuo ja mä Niin. voitan. Eiku, Ja silleen niinku tyhmä peli. Et yksi ottaa sen kiinni ja se voittaa peliä ja muut vittu on murjuttuna vittu loot paskana siellä. niin. Joo. Niin siis onhan siinä periaatteessa mahdollisuus, että jos sulla on niin paska joukkue, mutta hyvä catcheri, että sä niin kun se vastustajan joukkue skorettaa sen 500 pistettä siinä sillä aikaa, mutta onko se mahdollista? Ja sit sä voit voittaa myös sillä sen pelin, että sä vaan runnot sen vastustajan etsiin. Ja ne ei voi käytännössä voi voittaa sitä peliä koskaan, että se, että te ootte niin pitkä, kun on riittävä ero tai siinä maaleissa ennen kuin nappaa sen. Sehän peli ei pääty ennemmin kuin sä nappaat sen. Sori nyt vaan, mutta aivan tyhmät säännöt siinä pelissä. Hienot säännöt, usko Ei pois. näin, Kooppi vielä. Mieluummin pelasin pesäpalloa IRL. Sekin on ihan vitun tyhmä, jos Et oikeesti mietit. Minkä takia piti niinku... No siis sehän pesäpalloon kehitettiin sen takia, kun joku kommari Suomessa halusi, että kehitetään niinku... Ei, kun siis ideana oli se, että niinku kehitetään baseballin kilpailijan niinku sosiaalisiin maihin. No eipä se lajaudu muuta kuin Suomesta ja vissiin vähän jotain tuolla Pietarin seudulla, mutta niinku... Minäkin mietin pelataanko sitä oikeesti missään Suomen ulkopuolella koko peliä, kun baseball on, että se on paljon paremmin markkinoitu peli. Joo, siis siellä sentään. Joku uusi baseballin valmentajahan sanoi tässä aikana, että suomalaiset olisi ihan pitu hyviä Niin baseballissa, jos ne vaan vittu pelais sitä. Kun me jankataan sitä meidän suomalaista pesäpalloa, niin eihän me sitten niin maksetaanko postelionille siitäkin lajista, saatana. No niin kuin te vaaritte Niin, no, maksaa Postelionille ei kuitenkin makseta rahaa, hyvin, niin, mutta... että eihän sitä kannata edes Siis onhan se niinku ihan viihdyttävää katsottavaa, mutta se niinku vois vähän miettiä, että olisiko järkevämpää niinku ruveta treenaamaan baseballia. Se on vähän niin ja näin. No silti täällä kyllä pelataan kyllä enemmän jääkiekkoa. No, Niin, Suomi on jääkiekko. Siis mä olin joskus katsotaan karttaa, niin siinä näkyy, että tää suosituin urheilu ei maittaa, niin siellä oli 2 paikkaa, missä se oli suosituin tämä jääkiekko. Varmaan arvaatte, mikä oli... Niin, Suomi ja Kanada. Suomi. Canada! Se oli jo vastaus siellä. Mikä oli Ruotsin Jalkapallo. suosittu? Jalkapallo on suosittu siellä. Mutta onko ne mukaan hyviä? Niillä on muuta kuin se Ibrahimovic, siellä, mikä onhan lienee. niillä muitakin hyviä. Ja, Ei nykyään minusta. mut voin sanoa, että se Suomikin nyt kun pärjää jalkapallossa, niin jos Suomi pääsee johonkin arvokisoihin useimmin, niin kyllä sekin alkaa olla suositumpaa kuin jääkiekko. Minä muistan silloin joku silloin sanoi, että Suomi nostaa 10 vuoden sisään isoksi jalkapallon maaksi. Siitä on yli minusta aika monta vuotta, että yli 10 vuotta kyllä on siitä, että se oli ilmeisesti joku jalkapalloliiton tyyppi, vai mitäkään ihmettä se oli. Niin. Aikanaan telkkarissa. Valkoista jauhetta nenää alla. Ja siellä hirveet Niin. rivit päällä. Kyllä, siellä ollaan jossain miestä vahvemmassa. Kyllä. Ai, fantasiamaailmassa. Tai tarvitaan se, että ehkä 20 vuotta ennen kuin Suomi nousee sinne huippumaihin, jos on noustakseen silloinkaan. Suomessa oli liian vähän ihmisiä, ei nousta ikinä. Tarvitaan muutama uusi litti sinne. Joo. Siis litti, joka ei loukkaannu. Niin. Siis mä en kyllä ihan ymmärrä minkä takia niinku... No jalkapallo ei ole koskaan ollut mulla, ja mä en tykkää sitä yhtään. Se on hauska peli. No on se varmasti hauska peli, jos sä saisit pelata sitä. En mä osannut. Mä olin aina se, joka... Mä jään puolustukseen ja me juttelen Tomin kanssa maalivahille. Se oli yleensä meidän Puolustus on tärkeä homma. Niin. Joo, puolustus on tärkeä homma, mutta meitä ei kiinnosta se jalkapallo koskaan, koska muut on nopeampia, muut on vahvempia ja muut osaa potkasta se Ei paremmin. tarvi olla nopea, jos siis- ennustaa toisen liikkeet. No joo. Tai vetää jalat alta. Vetää sen miehen kylmäksi Niin, tai- maahan. Oot jonkun Teemun kokonen ja vejät vaan päistä silleen pum! Jyrät läpi. Mut niinku pointtihan on kuitenkin se, että niinku... Ja minä en ymmärrä koskaan jalkapalloa, mutta niinku... Vähemmän mä ymmärrän sitä, että minkä takia Suomessa ollaan niin isoja faneja siitä. Niinku...
Okei, Suomella on Suomi pääsi, onhan se hienoa, että Suomi sen pääsi, mikä se EU tuli. Joo, euro, joo. Oli, mutta mä en niin ymmärrä, minkä takia Suomessa on niin iso fanitus siihen. Se on siistiä kahtoa varmasti, kun joku hyvät barcelonalaiset pelaajat pelaa sitä, tai jotain, en tiedä onko mutta niinkun... Espanjalaiset ei on ole mun hyviä. juttu. Espanjalaiset ja saksalaiset. Niin, espanjalaiset on hyviä. Joo, niin, ja britit. Mut niinkun... Ja ranskalaiset. Suomi ei ole niin hyvällä tasolla, niin minkä takia Suomessa on niin iso hypetys? No, Se on vähän sama kuin... Suomessa ei ole kuitenkaan kauheasti ihmisiä, ja Suomessa pelataan pääasiassa jääkiekkoa ja sählyä. Jostain syystä. No sählö on itse mukavaa, mä tykkään, haluaisin pelata sitä itsekin. Mutta niin kun, mä en vaan ymmärrä sitä, minkä takia se on niin hypetetty, varsinkin Suomen joukkue. no mä veikkaan, että se on vaan kun se on se niin sanottu kuningaslaji, ja kun Suomi on siellä, niin kukaan ei ajattele kahtaa pitempään ja kun ruvetaan vaan juhlimaan. Onko Suomi muuten pessissä? On se. Pro Evolution Soccer 6 ainakin. Oliko se teidän No suosikki? ei todellakaan. Tai siis se peli on suosikki, mutta se Suomi ei ole suosikki. Joo, eikö että järkevää, että jos pitää, että semmoinen kunnon, että peli saada aikaisemmin taas Suomen joukkue, että päätös lähettää sille, että tämä olisi vain huonot joukkueet. Otetaan maailman huonot joukkueet, otetaan Suomi ja joku Nepal. Oliko sellainen Ainut hyvä Ei ole edes Nepalia siellä. Ainut hyvä jalkapallopeli, mitä mä muistan pelannut, on se Tomi Snessin jalkapallo. Se on legendaarinen. Mulla on Snessille jalkapallo, mutta mä en tiedä onko Tomi. Nessistä näitä puhua, eikä Nessistä. Nessi. En mä muista kumpi. Se mikä se oli se pelin nimi? Nessillä oli se tää Nintendo World Cup. Joo, se. Mä muistan vaan, kun sä vittu potkasit aina otit sä aina sen joukkueen, millä oli se tulijalkapallo superi. Kyllä, Sä vaan otat sen pallon ja potkasit sen. Ne. Sä siinä sitä yrittää puolustaa sitä vastaan. Etpä puolusta. Ne, kyllä. Etpä puolustanut, kun se polttaa sun näpit. Jeren kanssa me vieläkin pelataan PES-kutosta. Ei ole nyt vähän aikaa pelattu, viimeksi pelattiin muutama kuukausi sitten. No kun ärkää töissä. Pitäisikö muuttaa loppu? Lopeta. Rupee kelartaaks. Mä veikkaan, että vaimo ei ois kauhean Miksi tyytyvä. otit lopputili? Vaikutti, että sähän tykkäsit tästä. Haluan pelaa PESiä Jeren kanssa. Varmaan se, että kun veikkaan, että... Niin just. Jere, mene töihin. Ei, kelarottailu on mukavaa. Niin, graduhommiahan meidän tehdään. Kelarotta siellä. Graduhommi. Mä veikkaan, että sun parempi puolessa niinku hyväksys oikeastaan, jos sä lopettaisit työnteon. Ei kattos. No, ei kahtos kauan. No kyllä nyt kattos. No kyllähän se kahtos vaan niin, ennenkin. ollaan naimisissa tässä kuitenkin, niin ei se nyt ihan pienestä karkaa siinä. Ja koirat alkaa haukku, kun ei ruokaa. Mut on kyllä emäntä sanonut, että jos mä rupeisin vaan niinku, että en tekis mitään ja olisin vaan koneella, niin se sanoi, että en mä monta vuotta jaksas kahtoa. Niin ei voi ruveta vaan chippadailaa leppoja. Niin. Ei tietenkään. Ja enkä haluakaan, kyllä ihan kiva se käy aika tyyliseksi, jos on vaan kotona oikeesti, kun olin työttömänä tässä kuitenkin, niin 8 kuukautta jossain vaiheessa, niin en tehnyt niinku yhtään mitään, niin kesä kun tuli, niin oli vanhempien mökillä, niin mä rupesin vaan sieltä tekemään raskasta duunia ja tuntui vaan kivalta. Eetkö sen saunan uusinut siellä? Sauna ja terassi uusittiin ja mitäs muuta? No en mä nyt muista. Koko terassi uusittiin ja sitten tehtiin sinne uuteen päärakennukseen toinen terassi ja niin. No siitä saunasta on tosi ylpeä, kun siitä tuli niin hieno, mutta terassi nyt on aina terassi vaan. Eikö se alun perin ollut tarkoitus pelkät lautetuusi, niin sitten uusitkin kaikki paneelit siellä? Joo, kun isä sanoi, että se osti vaan sitä lämpökäsiteltyä puuta, että voi vaihan lauteet. Mä rupesin katsoa, niin vittu ne paneelit oli ihan homeessa. Mä sanoin, että minä en tähän pitää lauteita aseita, eli näitä paneeleita vaiheta. Ja hyvä, että vaihdettiin. Sitten ne kosteuden suoja, ne foliot, mä en tiedä mitä helvettiä ne on, mutta niin ne oli vedetty Jesarilla kiinni, niin nehän kaikki roikku siellä puolittain. Oi helvetti, onko se joku edellinen rakentaja ollut joku ammattilainen se oli vai? semmonen tee se itse mies, kun se oli laittanut piiloponteillakin ne paneelit. Oli hirveä työ purkaa,
Mä ymmärrän, miksi ihmiset vaan käytä sitä viimeistelynaulantaa tai sitä. Koska se on kallista vuokrata sellainen, eikä sitä kukaan halua ostaa. No kyllä meillä on kompuraa vaan siihen ja ei se maksa kuin... Joo, siis pointti on se, että niinku ihmiset on laiskoja. Jos sä pystyt vetämään sen jollain ilman, että sun tarvii hankkia. Tai siis se on enemmän helpompi sanoa, että ihmiset ei tiedä kaikkea. Silleen, että niinku silleen no mitenkäs tämän hoidan? Mä hoidan sen tälleen. Mä en edes tiedä, että viimeistelun naula on se olemassa. Mä tiedän kyllä, mutta niinku se kuvittelinen henkilö. Mut niinku ihmiset ei tiedä kaikkea, sitten kun ne ei tiedä mitä ne ei tiedä, niin siinähän se ongelma syntyy. Niin. Ja nyt se on kyllä ihan helvetin hieno se sauna. Ei enää vedet jää lillumaan siihen lauteiden päälle. Ja kun se oli se itse mies oli varmaan omasta puusta tehnyt ne kaikki, niin se oli... Oliko tästä niin sanottua, mistä sä tykkät kutsua koirapuuksi? No koirapuu, just sitä lehtikuusta oli siellä. Ja... Mut sehän on siinä on varmaan syysä kuitenkin, minkä takia niinku tää heittomerkissä raskas työ, minkä takia niinku simulaatiopelit on yleistynyt, kun siinä tekemisessä tulee hyvä mieli. Niin sitten, sä et jaksa mennä ulos, sä et jaksa hitvoilla, joten sä pistät simulaattoripelin päälle. Se on kyllä totta, että just esimerkiksi niin kun rekalla ajokin. Mieti miten tylsää se voi olla niin oikeesti. Ja sit se, kyllä meni vähän aikatauluun. Niin. Yksi suosituimmista simulaattoreista, se Drug Driving Simulator. Amerikassahan niillä poliiseilla pitää olla korokkeet, että ne saa niinku nähtyä, että ne rekkakuskit ei katso televisiota tai läppäri tai mitään tällaista ajaessa siellä. Ja siis siellähän on ihan helvetisti. Itse Suomessakin on vissiin jonkin verran jäänyt porukkaa kiinni, että ne on kännissä tai huumeiden alasena ajanut rekkaa vaan yötä pitää. Kyllä varmasti. Että se on ihan pirun tylsää niinku. Mut sitten pelissä saa silleen tarkkaa, nyt mä saan ajaa tuonne. Ja nyt lähteekin kyyti tonne Berliinistä Lahteen. No kyllä varmaan. Muutenkin muutenkin niin tylsää ajaa autolla, et sit sä ajat kyllä kotona vaan autolla. Joo, sama ajopelit, sulla on kaikki ratit ja tällaiset, ja sit sä vaan rupeat siitä ralleamaan. Ja sit sä oot tullut ajamasta just se 8. Formula-peli on ihan eri asia, kun sinä jätä niin kovaa. Kisata. Niin, työmatka, hetkinen. Työmatka, formula-peli. No niinhän se vähän mullakin meni silleen 20 kilsaa tultiin nopeasti. Joo, onhan se kannassa teknisesti simulaattori, vähän meemillä tehty tämä My Summer Car. Joo, se on ihan legendaarinen peli kyllä. Se on vaan, että mä en ole ihan varma, että kuinka paljon se kehittää enää päivittelee sitä. Ei se on valmis vissiin, mutta Pukea vaan korjaus niitä löytyy. Löytyy koko se on ajan vissiin valmis. No siis ei siinä kauheasti kuulemaan. Mut siis siinä on jännä, että se on niinku... My Summer Car Simulaattori. Sehän on jännästi silleen tehty, että melkein kaikella mitä sä teet on seuraukset. Esimerkiksi niinku, vähän spoilereita, mutta silleen esimerkiksi jos sä ryöstät siinä kaupan ja jäät kiinni, niin sä joudut linnaan. Niinku, se on eikö se ole aika pitkä aika ollut niinku peliajassakin se? Joo, mitä se on 7 minuuttia per päiväkö se oli jotain. En mä muista. Mut kuitenkin se ei ollut niinku ihan mikään lyhyt aika. Ja sit siinä oli myös silleen, että siellä on niinku semmonen, tää on iso spoileri, että haluatteko mä kerron? Ihan sama. Niin, että te varmaan sitä pelaa. Niin siinä on silleen, että siellä on kyläjuoppo, kertoo siitä, että se on voittanut lotossa niin kun sen jotain 1 000 000 markkaa, kun se oli, tai jotain se suuntaista. Ja se on piilottanut sen metsään sen vaimolta. Tai vaimo oli voittanut jotain sen suuntaista kuitenkin. Sit sä pystyt käydä ehtimässä sen lottovoiton. Ja jos sä käytät ne rahat, niin se juoppo tulee sun kämppääsi ja yrittää tappaa sut. Mut se epäonnistuu siinä, ja sit kun voitat sen kisan lopulta, siinä sen pelin lopussa. Siinä on niinku joka lauantai, kun siinä oli niinku jo jokkisluokan kisat menee sitä sen kartan ympäri. Sitten kun sä oot voittanut sen ja saanut sen palkinnon, ja sä ajat kotia päin, niin siellä sillalla näkyy hirttoköysi, niinku köysi näkyy kiinni, ja se juoppo löytyy sieltä sillan alta roikkumasta. Ja jos sä oot pelannut sen pelin reilusti, etkä oot pöllinyt sitä lottovoittoa, niin se jää henkiin. Ja sit siellä on paljon muuta tämmöistä jännää niinku syy-seuraus. Eikö se olisi loogisempaa, että se juoppo kuolee, että jos se saa ite pitää ne rahat? Niin, se juo itsensä hengiltä. Se voi, no en mä tiedä mitenkä se meni, mutta siinä voi olla myös silleen, että se olisi niinku kääntänyt elämänsä. Tai sit se olisi vaan ryypännyt lisää sinun kanssa.
Mut siis niinku siinä on kuitenkin jännä silleen, se on suunniteltu silleen, että siinä on syy- ja seuraussuhde. Niinku, mikä on tullut näissä uudemmissa peleissä? Onko näissä vanhemmissa peleissä missään mitään syy-seuraussuhteita mieleen? Mitkä on vanhoja? No, vanhempi on minun mielestä tällä hetkellä PS2 alaspäin. Minusta PS3 on se aika vanha, mutta kaikki ne pelit on nykyään niin kuin tuossa Pleikka 4 vitosella tarjolla. Niin. Huonosti tulee mieleen kyllä noita. Kyllähän siellä on niinku ne kaikki GTAt, niinku Vice Cityt ja tällaiset, missä niinku periaatteessa on seurauksia, että sä teet tän tehtävän, tämä tehtävä aukeaa. Ei minun mielestä sinänsä ei täällä ole mitään semmoista, mitkä vaikuttaa. No joo. Minusta vasta GTAn tässä vitosessa oli, että nämä muutamat, missä pystyt itse päättämäänkin jotakin. No joo. No, jos päättämistä puheelle, Mass Effect, siinähän saa päättää. Tai niin, no siinä on ehkä päättämisen illuusio. Illuusio, totta kai. Että, joo. Että siinä ykkösessäkin, niin ihan sama mitä sä teet, niin yksi sun crewsta kuolee, se on vähintään. Ei voi kaikki selvitä. Se on... Ashley. Ashley tai Caden. Ei, Ashley. Ei, minä olin niin horni aina, niin mä valitsin aina se toi Cadenin. Nyt mä ikinä edes romanssannut sitä Ashleytä. Pelasit sä Akalla vai? Mä pelaan aina Ukolla. Vaikka yleensä pelaa Akalla videopeleissä. Tai Akalla siis naisella. Kun se... No... No joo. Mikä se on? Kakkosbodytypella. Kuitenkin niin mä aina romanssin ennen aina sen Liaran, sen sinisen alieni. Totta kai se on ensimmäisessä pelissä ainut hyvä vaihtoehto. Siinä on S. Kaikki romanssaa kakkosessa jostain. Siis suuri osa romanssaa ton kakkosessa sen se vitun se psykoakaan. Jack vai mikä se? Ei, minä romanssaan Jackie, se on hyvä, mä tykkään siitä. Mut se on tosi epäsuosittu. Se suosittu on se I'm genetically perfect. Superior. Mikä se sanoi? Mä muistan sen. Miranda, kun se nimi oli. Joo, Miranda. Se on niinku suosittu. What the hell? Mä muistan ensimmäisellä playtourilla mulla oli se menossa siihen Mirandaan. Mut sitten lopulta mä viime hetkellä vaihoin se siihen Quarriaan. No, niin Tali on se nimi. Tali on erittäin hyvä hahmo, paitsi kolmosessa, missä se ei ole niin hyvä hahmo. No kolmossa tunnuttiin vähän muutenkin, että polkemaan, että siellä vedettiin ilmeisesti sitä amnesiaa vettä jossakin kohtaa, että unohdettiin näitä aiempia. Joo, mä muistan, kun se alkuperäinen tarina liikkasi, niin se vissiin joutuvat sen takia muuttamaan sitä, mutta... Se on tyhmää minusta, että... Se on myös tyhmä. Nythän on vuotanut melkein kokonaan se tarina myös siitä GTA 6. Joo, se Bonnie ja Clyde ja tällaista, ja siinähän oli source codea ja mitä kaikkea. Se oli joku 17-vuotias hakkeri ja se oli ihan hirveässä ongelmissa se poika. Ne. No, se voipi olla, että se on vaan silleen, että FBI:lta tulee soitto vankilaan. Hei, tuut sä meille hommiin. Niin, yleensä noi urarikolliset voi vaihtaa suoraan niinku hyvisten hommiin niin sanotusti. Niin. Että jos saa tommoista, niin osaa kaikkea muutakin kivaa sitten. Niin, valkohattu-hakkeri. Joo. Tai sitten silleen, saatana paska, sinähän maksat. No eihän tuommoisella 17-vuotiaalla pojalla ikinä rahaa maksaa tuommoista. No, niin kuin jos se... Mitenkä kalliiksi tommonen liikki tulee oikeesti? Mietin nyt, se on niinku varmaan odotetumpia pelejä ikinä. Itse en kyllä... En itsekään odota, mutta minä tiedän, että sillä on paljon ihmisiä, jotka odottaa. Joo. Ja sillä on isot odotukset, varsinkin GTA 5 jälkeen. Aika iso. GTA Onlinein jälkeen, jossa tarkkoja on. Take-Two on aika roskafirma kyllä minusta nykyisin. Ai jaa vai? Aika iso... Mä toivoisin, että Take-Two aika iso kynnys tehdä niinku parempi peli. Se on aina oletetaan niinku vaan parempaa, tietsä. Kun Elder Scrolls 6 tulee jossain vaiheessa, niin kaikki aloittaa, että se on parempi kuin Skyrim. Eipä tainnut olla. Niin, ei varmaan. Skyrim on semmonen vielä, se on hyvä siinä mielessä, että se on semmonen meemi ihan se peli. No, siis Skyrimihan julkaistiin justiinsa uudelleen tonne Nintendo Switchille. Kyllä. Eiku niin oli joo, niin muuten oli. Joo. Mut hei, meillä varmaan riittäis
keskustelua 4 tuntia, mutta me mietin, että pidetään eka tälleen tunti, niin voidaan jatkaa vaikka tästä suoraan lennosta seuraavassa podcastissa. Joo, no jatketaan seuraavalla Minulla on kerralla. töitä, niin nyt mä joudun tälleen... Me Kelarotat jatkamme videopelejä pelaamista. Eero menee Kelarotat menee pelaamaan, minä menen nukkumaan. Joo, no öitä päiviä ja mitä muuta kaikille No niin, muille. moro. Morjes. Muu.